Morjesta. Morjesta. Nyt on synttäripoika yllätetty. Tänään vuorossa nopea quick tasting. Ja vuorossa Gratien ja Meijerin Cremant de Lore. Cremanthan on siis champagnea ilman champagnea. Juurikin näin. Eli champagnen metodein tehtyä kuohuvaa, mutta joka ei ole champagnen alueelta. Kyllä vain. Eiköhän lähetä testailemaan. Synttärisankari on hyvä ja avaa pikkupullon. Noniin. Ei muuta kuin kuplaa lasiin. Point of view viinin maistelu. Point of view viinin maistelut. Synttärit tosiaan 2 päivän päästä, mutta otetaan varas lähdöt. Juhlitaan, koska sunnuntaina ei kehtaa. Ei kehtaa. Dogata. Ei kehtaa. Hei, skol. Skol. Onpas muuten hintaansa nähden. Tää on siis tämmönen puolikas Alkosta 10. Vähintäänkin mielestäni hintansa väärti. On todellakin, että kivasti happoa, kivasti kuplia, raikas. Ja näin iltalenkin jälkeen niin aivan mainio tällainen palautus. Tällainen viini meillä tällä kertaa perjantai-illan joggistelun päätteeksi. No. Quick review, niin pika-arvio, niin mitä Fredu lyödään tälle? Mä sanoisin, että kokonaisuudessaan hintansa arvoinen pieni pakkaus, tosi raikas, kiva. Raikas ja kiva. En halua sen enempää analysoida. Joo, ei ole sen, nyt ei ole sen aika, nyt on juhlan aika. Mutta ei tosiaan sieltä pahteisimmasta päästä, mutta tää on niin vaan miellyttävä hyvä kuohu. Jos haluatte yllättää ystävänne tai vaikka paremman puoliskon johonkin juhlaan, ettekä raaski ostaa ensinnäkään champagnea, saati halua isoa pulloa, jos olette vaan 2, niin suosittelemme. Annamme stamp of approval. Stamp of approval. Yes. Kyllä. Ei mitään. Ensi kertaa. Ensi kertaa.